Mä lupasin, että tun kertoon, ketä äänestäisin, jos jompi kumpi ehokkaista onnistuu vakuuttamaan olevansa parempi valinta Suomelle. Ja toinen onnistu ja kerron hänen nimensä tällä videolla. Alkuasetelmathan oli perussuomalaisten näkökulmasta selkeät. Molemmat on punavihreästä näkökulmasta arvoliberaaleja sekä myös EU-federalisteja. Pekka edustaa vihreitä, joiden toimesta on demonisointikampanja perussuomalaisia äänestäjä kohtaan ollut käynnissä ja lakkaamatta jo vuosikausia. Vihreitteen edellinen puheenjohtaja Ohisalo julisti, että Persut ei mahdu samaan hallitukseen vihreiden kanssa. Kokoomus puolestaan on arvoiltaan lähempänä perussuomalaisia, ja me mahutaan samaan hallitukseen ja istutaan heidän kanssaan hallituksessa tälläkin hetkellä. No, Aleks menneistä positioistaan huolimatta, ei edusta keskivertoa kokoomusäänestäjää, vaan kuuluu sille sosiaaliliberaalille tai sinivihreäksi kutsutulle ulkokehälle, josta vielä vähän matkaa pois käveltäessä polusta riippuen oltaisiin jo vihreitten tai demaritten maailmassa. Näin ollen valinta ei perussuomalaisena ole selvä, mutta totta kai Pekan lähtökohdat on vielä Aleksia kauempana, ja siksi Pekan pitää tehdä huomattavasti paljon enemmän työtä perussuomalaisen vakuuttamiseksi. Ensimmäisen kierroksen jälkeen, mä paljastin A-studiossa hyvin selvin sanoin viime viikolla, mihin perussuomalainen kiinnittää huomiota tehdessään valintaa näiden kahden ehdokkaan välillä. Ja silloin tällä kertaa ratkaisevaa merkitystä. Esimerkiksi viime eduskuntavaaleissa RKP oli vaankieliasemassa hallituksen muodostamisessa, mutta näissä presidentin vaaleissa perussuomalaisten 20 prosentin vapautunut äänipotti osuu juuri vaankieliasemaan. asemaan. Pekan pitää saada vähintään puolet persujen äänistä, jotta tulee valituksi. Haavistossa hyvää on kokemus ulkopolitiikasta ja politiikasta yleisesti ja esiintymiskyky. Ja koska nämä löytyy myös tubbilta, niin vaaka ei kallistu suoraan kummankaan suuntaan. Vaalikoneiden perusteella puolestaan Haavisto sai 59 ja 60 prosenttia omien vastausten kanssa. Tääkään ei käännä kunnolla vaakaa kumpaankaan suuntaan. Mä tein Twitterissä puolustustviitin Haaviston hyväksi siinä, kuinka mä en tykkää siitä, kuinka hänen kohdallaan on kiinnitetty huomiota asioihin, jotka ei vaikuta presidentin tehtävien hoitoon. Sitä twiittiä jaettiin aivan vimmatusti Haaviston taustajoukkojen toimesta, mutta mä järkytyin siitä, mitä siinä samalla paljastui. Näissä taustajoukoissa halveksitaan perussuomalaisia jopa silloin, kun meitä pitäisi kosiskella puolelleen, jotta oma ehokas voisi voittaa. Mun twiittiä oli jaettu lukuisin kehystyksin, joten sanoma oli, että en voisi koskaan jakaa perussuomalaisten päivityksiä, mutta nyt teen poikkeuksen. Tai että Sebastian on ottanut lääkkeet, tai että ihme on tapahtunut, kun jaan persupäivityksen. Olipa sellaistakin, että mulkku puhuu asiaan. Toi demonisointiassosiointi oli todella laaja mittasta ja siinä asetelma oli se, että Haaviston taustajoukosta viestittiin, kuinka me persut oltais karikoiden sanottuna jotain ihmissaastaa, jota pitää välttää, mutta tämän kerran tehdään poikkeus, kun oma ehdokas hyötyy. Ja kun nostin heidän sanamisensa essiin, lokaa kaettiin niskaan kaksi verran. Kokoomuksen osalta puolestaan tuosta Haaviston yksiselitteistä puolustustviidistä tykättiin, jopa ulkoministeri Elina Valtosta myöten. Tässä kohtaa ne suurimmat huolet, mitä vihreän ehdokkaan äänestämisessä perussuomalaisena on, osoittautuu oikein kunnolla todeksi. Ei tunnu luottavaiselta äänestää ihmistä, jonka taustaporukka on tämmöistä. Ja kun Pekka ei kuitenkaan ole mikään tuore vihreä, vaan vuosikymmenten mittaan marinoitunut ydinvihreä toimija. Nyt ihan viime hetkellä Haavisto otti kantaa asiaan, mutta hyvin yleisellä tasolla. Omaa taustaryhmää ei osoitettu, kuten Haaviston on ollut vaikea myöntää virheitään missään kohtaa kampanjaa. Tässä Stub on toiminut päinvastoin. Presidentti nimittää Suomessa oikeuskanslerin ja apulaisoikeuskanslerin, siis juurikin sen tyypin, jonka tulkinta ratkaisi, että rajaa ei voitu sulkea heti Venäjän siirtolaispuskemiselta. Presidentti nimittää myös korkeimman oikeuden ja korkeimman hallinto-oikeuden presidentin ja jäsenet, valtakunnan syyttäjän ja presidentin kanslian tiiminsä. Nämä on järkyttävän painavia tehtäviä ja sillä voisi olla tosi isot seuraukset, jos näistä mun kuvaamista Haaviston taustajoukoista nousisi ihmisiä noihin rooleihin. Presidentti päättää ja silloin se riski on olemassa. Nyt me eletään viimeistä vaaliviikkoa ja voisi kuvitella, että vihreät kiinnittäisivät erityistä huomiota demokratian ja äänestäjän kunnioittamiseen. Tässä seuraavassa esimerkissä en puhu nyt taustajoukosta, vaan ihan vihreiden ydinjoukosta, eli heidän eduskuntaryhmästään. Sen puheenjohtajan Atte Harjanteen mukaan kävi selväksi, että vihreät kansanedustajat oli vähät välittäneet parlamentaarista voimasuhteista ja oli kävelleet yli kansan mandaatin ja yrittäneet torpata Hallaahon jatkon eduskunnan puhemiehenä, vaikka paikka nimenomaisesti kuuluu vaalituloksen perusteella perussuomalaisille. Se oli ikään kuin keskisormea näyttäisi perussuomalaisille ja vieläpä viisi päivää ennen, ennen kuin perussuomalaisia toivottaisiin äänestämään vihreää ehdokasta presidentiksi. Tämä jos joki valitettavasti kertoo vihreistä kaiken oleellisen, eli siis kuinka kuvitellaan oikeasti, että eletään, eletään niin ylhäisessä paremmuudessa, koska vain alamaiselle voisi kokeilla tollasta kyykytystä ja olettaa sen jälkeen, että hän silti tekee mitä pyydetään. Stubbin kampanja on oikeastaan ollut hyvin päinvastainen Haavistoon nähden. Siinä ei ole tultu missään kohtaa ylhäältä päin. Tenteissä Stubb on huomioinut vastaehokastaan jatkuvasti, puhunut kuin toiselle ihmiselle, kehunut häntä ja kertonut, kun on samaa mieltä hänen kanssaan. Haavisto puolestaan on leikannut jatkuvasti Stubbin irti tilanteesta ja puhunut itsestään. Hän on välttänyt komppaamasta Aleksiaa, jos hän on ollut samaa mieltä. Stuponolu on ollut diplomaattinen sillanrakentaja Haaviston suuntaan. Haaviston suunnalta sillan siltaa ei ole rakennettu vastaehdokkaan suuntaan. Stupp rehellinen, eikä ole säästellyt kertoessaan, mitä virheitä hän on tehnyt ja mitä niistä on oppinut. Haavisto puolestaan on jatkuvasti tehnyt vihreitä hämäysliikkeitä, antaakseen ymmärtää, että olisi katsojan kanssa samaa mieltä, vaikka todellisuudessa hän jättää vastaamatta kysymykseen ja ohjaa vihreälle vaikean kysymyksen suoraan toiseen asiaan, kuin mistä kysytään. Näin on esimerkiksi tapahtunut maahanmuuton kohdalla useampaan otteeseen. Mä en tykkää siitä, että kysymyksiin ei suoraan vastata. Lisäksi hän ei ole ollut väärässä ja anteeksi pyyntöjä ei ole kuultu. Haaviston toimintatapa olla huomioimatta toista ja pysyä virheettömänä omassa paremmuudessaan on just sitä, mitä on vaikea sulattaa vihreissä. Aleksin kohdalla oikeastaan on täyttynyt lähes kaikki ne merkit, mistä A-studiossa mainitsin, mikä vakuuttaa perussuomalaisen äänestäjän. Se, että hän on aikaisemmin puhunut perussuomalaisten halaamista kuoliaaksi, hän on kampanjassa puhunut, että perussuomalaiset on tullut pysyväksi voimaksi jäädäkseen. Hän on puhunut siitä, kuinka perussuomalaiset on olleet oikeassa siinä, kuinka maahanmuutto ei ole kaikkien ratkaisu. Hän on vaalikoneessa, niin kuin studiossakin, selkeästi pystynyt kakistamaan ulos uskottavasti sen, että Suomen etu tulee ensin. Katsokaapa tämä lyhyt Hesarin tentin klippi. Tässä näkyy selittelyn ja suora suoraselkäisyyden ero kysymyksessä isänmaallisuudesta. Tämä on ehkä koko Aleksin kampanjan huippukohta. Helsingin Sanomien vaalikoneessa on väitelause. Poliitikkojen on asetettava Suomen ja suomalaisten etu kaiken muun edelle. Pekka Haavisto vastasi tähän jokseenkin eri mieltä. Stub oli täysin samaa mieltä. Kenen edun te, Pekka asetatte kaiken muun edelle? Otetaan esimerkki, kun tuli Venäjän hyökkäyssota Krimille ja Itä-Ukrainaan. Tehtiin Venäjä koskevat sanktiot, Venäjä teki vastasanktiot. Tiesimme, että sellaiset ovat tulossa. Ne koskevat suomalaisia maidontuottajia ja suomalaista vientiä Venäjän alueelle, vientiä. Lyhyellä aikavälillä emme ikään kuin toimineet suomalaisten edun mukaisesti tällaisessa tilanteessa. Suomalaiset maanviljelijät ja, karjan, ja tuottajat kärsivät tästä. Mutta pitkällä aikavälillä oli erittäin järkevää, että menimme sanktioihin mukaan Venäjää vastaan. Samanlaisia probleemeja voi tulla esimerkiksi ilmastonmuutoskysymyksessä. Voimme joutua tekemään sellaisia kansainvälisiä ratkaisuja, jotka lyhyellä aikavälillä saattavat vaikka nostaa polttoaineen hintaa täällä tai muuta hiiliverojärjestelmiä. Mutta pitkällä aikavälillä sillä ratkaistaan joku ongelma, joka uhkaa myös Suomea. Ja tätä ajattelin tähän koneeseen vastatessa. Mä, mä oon täysin eri mieltä Pekan kanssa tästä kysymyksestä. Mielestäni tasavallan presidentin ykköstehtävä on ajaa koko Suomen etua aina ja yhdessä, riippumatta siitä tilanteesta. Se tapahtuu Suomen maan sisällä ja Suomen maan rajojen ulkopuolella. Ei ole mitään muuta tehtävää kuin se että ajetaan Suomen etua. Ja sitten riippuu tilanteesta ja kontekstista, mitä kussakin paikassa tehdään. Totta kai me olemme osa kansainvälistä yhteisöä. Totta kai me uskomme kansainvälisiin sääntöihin ja instituutioihin, mutta kirkkaana pitää mielessä se ensimmäinen käsky, että Suomen etu edellä mennään aina. Kyse on tässä selvästi tällaista aika mistä puhutaan, koska hyvin tällainen lyhytnäköinen asia, jos vain Suomen etua katsotaan, Esimerkiksi Ukrainan edun kustannuksella ei mielestäni ole paikallaan. Meille on edullista se, että olemme mukana rintamassa tukemassa Ukrainaa, vaikka se lyhyellä aikavälillä voi heikentää jotakin taloudellista asiaa meillä. Mutta Ukrainan kohdallahan se nimenomaan on meidän etu edellä. No Ukraina puolustaa tällä hetkellä meidän vapautta, meidän demokratiaa. Sen takia me olemme sotilaallisesti tukeneet noin 1,6 miljardin verran kehitysavun myötä. 600 miljoonaa. Sehän on meidän etu, siitähän siinä loppupelissä on kyse. Siihen nähen, kuinka vähän Haavisto edes yritti tarjota kättä myös perussuomalaisille yhdistävänä voimana, on ehkä liikaa annettu multa Haaviston tiimille, mutta sanon silti, koska niin asia on. Suomi kyllä pärjäisi molempien ehdokkaiden kanssa, mutta Haavisto presidenttinä tekisi Suomesta vihervasemmistolaisemman. Mä uskon ja toivon, että tämä Stubbin tapa toimia, joka sillä on ollut kampanjan aikana, tulee pysymään jatkossakin. Eli hän valituks tullessaan voisi olla kaikkia suomalaisia yhdistävä tekijä, koska se on nimenomaan presidentin tehtävä, sillä hänen roolissaan ei saa tehdä puoluepolitiikkaa. Jos Stubb valitaan, niin mä uskon, että hänestä saattaa syntyä maailmalla ilmiö joka tuo positiivisella tavalla huomiota Suomelle. Hän on hyvin sanavalmis poliitikko monella kielellä, ja tämä toki madaltaa kynnystä tulla valituksi kommentaattoriksi monien maiden kanaville. Ja se on luonnollisesti Suomen etu, että pienenä maana meidän ääni kuuluu laajasti ja meidän kantoja, jotka ulkopolitiikassa on yleensä aika yhtenäisiä, niin että näitä kuunnellaan. Kahdesta ehokkaasta kannattaa valita Suomelle parempi ja oman analyysin mukaan Stubb on pystynyt olemaan aidosti yhdistävä tekijä ja uskon, että hän olisi parempi valinta. Siksi hän on mun valinta näissä vaaleissa.